Terve! Tässä olisi tää nyt tää 3. jakso. Tavoitteita ei ole asetettu vielä. Mutta näyttää sitten jotain mun tehtävää. Olisiko lihaa lainataan? En tiedä. Kysy lihanleikkaajalta. No jaa, tuleehan sä jotkut armorit pois vai? Noniin, olisiko lihanleikkaaja vähän niinku ruoka? Mulla olis vähän ruuan puutetta. 2 paistettua lihaa. Saat jotain. Saat... näitä 2. Niin. Mä en tarvi, mä en käytä edes tota puuta. Kuten huomaat. Taas sä teit tollaset. Sä saat 1. Kiitos. Koska mulla on täällä 23 kypsymässä. Nyt meikä on tyytyväinen. Ja mitä sanot ihan tästä mun talosta? Tuohon tulee sitten varmaan... Yläkerta? Niin. Kyllä. Seuraavat 5 yläkertaa siihen joo. Ei, tähän ei tuu 2. Plussalla aiemmin. Mulla tuli vaan siihen servusserveriin 1 yläkerta. Se olikin pieni talo, hei Hermanni. Mun oli valtava. Moika. Vois vaikka teillekin. Ehkä. Käs sinä. Taas on tuntusta uunit ja kaikki ne mun keskellä lattia. Älä sanota vaan. Tiedätkö nyt nappaamassa? Katsotaan mistä se kuuluu. Tuota voi laittaa. Voi helekutin misket. Ei juusta. Juusta. Justiinsa sopii. Tää on erinomaista. Mulla ei tuu riittään puu. Mitä mun pitää tehdä seuraavaksi? Sä teet jotain. Hetkonen! Joo, mä en ottanut tuota yhtä peliä pois teille. No, Mä tarvin puuta. Kaunis. arpa mitä juo. Minäkin tarvin. No ihme. Jo paljon kans. Sä vedit kaikki. Modalaksi. Hei, tää syö aika paljon puuta täällä. Onneksi saa tehtyä vielä kirveen. 2 Mulla on muuten 2 ovea täällä näin tällä hetkellä. ovea. Joo. Mä en tarvitse kuitenkaan. Kivi. Säikeitä mulla ei stikkejä. Esko lähti tästä piestä. Noi. Paistuu loppulihaa. Älkää mutise. Kuka? Lihat. Mä oon tullut. Ne ei oikein tahtonut paistua. No. Jolle! Häh? Nukkumaan! Ei vielä! Aurinko laskee puiden taakse. Otatko sä nyt Minecraftissa? Joo. No voi taas! Montako kertaa tällä kertaa pitää siirtää tämä? Kato, kuka oli eka sängyssä? Noin! No, mä en kerran.
Ihme kun ei omenaa vielä tippunut. Minulle on. Onko? Ei. Meikäläinenkin on hakenut niitä oakkeja urakalla. Kävinkö mä kaivamassa sitä puuta? Kävin. Missäs päin sä oot? Kaivamassa puuta tästä pikkumetästä. Tarkoitus olisi laittaa matalaksi. On se hyvä. No. Niin nämä ekat jaksot voi olla sellaisia, että vähän rakennellaan näin perusteella, sitten lähdetään mainamaan. Ja sitten kun tarvitaan varusteita, niin lähdetään seikkailemaan. Joo, sitten kun mullakin on varusteet. Sä voit ostaa barbeculta. Baarinkolta. Ne, Varusteita. joo. Mutta kun kertaa lähtee, että olisi jos täällä MPC vaikka lähellä. Jotenkin mulla on tunne, että sellaista ei tässä lähettyvillä ihan ole. Joo, puut ja nokkaat on niin. Punainen katos, laskee katos, puiden täällä on taakse ja saan sinut punertamaan. Mä löysin kaivoksessa on Minecrafti vai mitä? Mä lähdin seikkailemaan. Mä tiedän kanssa semmosen kaivoksen, missä on ankara droppi, missä sä menet 5 haarta ja hyppäät alas. Tuli tiputtua. Tosin Lappaita on jo sikana! normaalia, ennen kuin tulin minä paikan päälle täällä näin. Mulla on tää sugargeenit tuolta. Sugargeenit. No. Sitten Tarvitaan vois palata sapinkeja. kotiin. Mä oon aika muuten kaukana kotoa. Omena. Kauempana kuin sinä. Mä sain 2 omenaa. Mä saan lisää omenaa. Joo. Ja menin just tää sanomaan, että ei oo omenoita tullut alas. Onko omenat hyviä? Meikä on saanut nyt näistä puista 4 omenaa. Mä en sinä omenat. Ei muuta. Eikä lainakaan monta. Mä pystyn tekemään nyt tuon mun katon loppuun. Kuka? Minä. Minä. Mä olen tässä. Missäs se koti olikaan? Siellä Jorpakossa. Se Jormatta susta. Isoja jäitä kaikilla luomailla. Jep. Se on tapana. Perinteistä suomalaisuutta. No. Tuo riittikät valaisemaan. Mitä pystyy tehdä niinku kattuksesta? Väriä. Väri. Ja sitten mä teen 2 kakkosparviin. Nää sugargeenit voi tuntea. Ei kun niin pitääkö siinä olla hiekkaa? Mitä? Mä vähän luottaa sulle, joo pitäis. Ei kyllä se kasvaa dirtilläkin. Kasvaako? Joo. Se kasvaa hiekalla nopeampaa. Ai jää, no sitten koska minulla on hiekkaa. Minullahan on hiekkaa. Mulla on 2 hiekkaa. Mulla on alkeellinen vegetariaani farmi.
No. Katos, joo, niin kasvaa tuolla. Mulla oli tarkoitus kasvattaa näitä ihan lamme ympäri. Mulla oli tarkoitus tehdä näitä keskellä lampaa. No. Hei! Kyllä. Jotakin mä teen sulle. Mitä sä teet? Tyyppi vie! Veit multa! Homo! Ei homo! Tapaan sut! Millä? Kivellä? Joo. Mulla on kivimiekka. Homo. Onko? Mulla on armori. Sä nukut ulkoa. Mulla on kupara. Kiitos. Ei ole, mulla on tässä toinen ovi. Näk. Joo. Ei. Joo. Ei sano. Joo. Nyt kun sanoo todellinen. Ei! Minäkin tulee. Ai. Ulos mun talosta! Ai. Perkele väärä kohta. Ai. Noin. Taaskaan mulla ei ollut ihan... Hyvä niin. Kuolit tänne erämaahan. Hyvä niin. Vitsi. Miksi? Koska tulin takaisin. Ultimate facepalm. Sä oot laittanut katolle tortseja. Kyllä. Mä teen hattaraa et spamna Mä sinne. en pysty edes tehdä tortseja. Sen takia mä annan sulta. Mitä onko mä antanut sulle luvan? Kun sulla ei sitä. Eikö sä muuta koalla? En oo. Inven. Hyvä? Okei. No niin, kuka nyt puhuto? No. Miks mä otan mun crafting table niinku? Siinä. Miksi mä muuten sulla oli tekemässä aitoja? En tiedä. Ei vitsit, mä laitan kaikki tavarat tarkkuun, koska mä kuolen. Miksi? Mä käyn nukuttamassa itteni, että mä saan kaikki hengitteet. Muista sun pitää nukkua, että sulla on spampoittaa. No laita se nukkuminen juttu lyö. En. No voi juma! No sitten mä menen vaan nukkumaan. Ja mä tänne osaan. Johan meillä täällä TP-tys käytössä. Niin. Tänne omiin kaktuksiin kuolen joo. Kohta tulee. No nyt. Ne. Turha kasvaa Ei kun tuli brikettiä. mä tänne. Miten? Minne? Kun tänne talolle. On expat! Mä oon 7. Se katos se expa! Just kun mä olin... Se meni kaktuksen sisään. Olisiko selitys? Expat tänne.
jopa yksi. Yksi levo. Mulla on 7. Ja nytkö se ilta sitten tulee? Ilta saapuu jälleen. Aika nopea tulee tää. Aika olennainen asia mulla unohtui yleensä. Näyttää se tortsi. Nois. Mä näin joku hirveän kirjeen. Sulla on niin valokas talo, mulla ei oo mitään. Ja lisää valoa vaan tulee! Se on se mun nykyinen maine. Nyt Juusa nukkumaan. Niin, Ei oo tarvetta. niin kuin Minecraftissa. Täällä on zombeja! Mä voin yrittää nukkua. Voi äiti! Ei pysty, kun täällä on jotakin homoja! Homo! Noniin, mä oon nukkumassa. Mä pystyn tänne suuli sisälle! Voi helkutin homot! Tuu auttamaan! Kuole! Voi juma! Mulla menee hermot näiden homojen kanssa! Tule auttamaan! Hagrid! Ei juma! Näitä on mun talo täynnä! Hei! Homo! Sä oot mun talolla! Mulla laki. Joo, kohta varmaan lähtee henki. Ei kai. Lähtee poispäin. Ei se mua huomaa. Huomaa. Ei! Meikä tappo se! Halleluja! Ja sinne meni mun henki. Voi! Helkutin homot taas! Hui! Nuku. Ethän sä pysty. Baby! Ota sun sänky mukaan. Kaiva sun sänky, mä TP:tän sut tänne. Okei. Me otti sängyn käteen. Aika painavalta se tuntuu, mutta... Jaa mun. Sun asento! Se on niin 5/5. Oi että kuten näkisin. En mä pääse nukkumaan! Mä neintäkin näkyy alapuolella. Joo, mä tiedän. Kun ei tällä mene! Noniin. Missä mun sanoo? Nyt meitä lähti kaveri. Hei. Kiitos kun sain Tuppa kattoo mun talolle päin ihan vitsin nopeaa. Oikeasti, katso! Se on ihan sikana örkkejä! Plus creepereitä ja vedessä uiskentelevät skeletoneja ja zombeja. Apua, ne tappaa mut. Onnea matka. Ei tapaa malata sen. Ei, siinä on creeperi! Ei Juma! Juuso, mä tusin. Sekin meni uiskentelemään. Älä ohjaa creeperiä tänne näitä, saat ite kylkeen. En ohjaa. Ei vi... Sä ohjasit sen tänne. En ohjannut! Tuo zombit sytytti mut tuleen! Miten? Kato creeperi. Juuso, miten zombi voi sytyttää toisen tuleen? Se koskee sua. Noniin. Ja nyt mä en pääse sinne sängylle. Mä joudun suunnistaa. Ja tuossa on spideri. Jonka juoksin. Oletko se sinä? Veli! Oletko se sinä? Jos sä räjäytät sen creeperin siinä, niin... Nyt se olisi hyvä räjäyttää. Munapylly!
On järkeä törkätä se suoraan mun naamalle. Haluatko sä zombia? Ei oo tarvetta. Mitä se muuten edes tekee? Ei mitään. Tekee naamalle pahan. Semmoinen alhainen. Semmonen kauhea ihminen tulee syömään. Katsomassa kaiken inventoon. Arkotan tätä. Monesko jakso tää on? 3. Aika pitkälle ollaan päästy. Jep. Nyt on niinku yhteensä jotakuinkin tunti. Ja... Miten se aattelee? Kuka? No miten se aattelee? Minä! Hauksa. No miten se aattelee? Onko ihan varma? Joo. Minä en. Mä sanon, että sä haukut mua. Mä sanon, että sä haukut mua ja sitten sä. Minä en. Mitä se meinaa? Mille sä sanoit minä en? Mä en enää itekään muista. Sä haukut mua. Minä en. Mitä muuta sä sanot? Lopettaisiko tämä episodi tähän näin? Minä jatkaisin ensi kerralla mainaamista. Mitä sanot? No aika hyvin. No. Skeleton ääni. Mennäänkö Mindrexin kohtaan? No niin, ja tähän mä sitten lopetan tän jakson. Kiitos katsomisesta.